Joni Tuominen Leppävirtalla kuljetusta ja kolme tuntia S-Lampinissa köyhtyy kumpaita ripat Tero S, Patrulla Tuumi, IT ja Anne. Rekarin lataraan kärvistö Järviseudun huoltoasennuspalvelu isä Heikki Rakasi Jitu Helimeli Matti Koiskampo ja Anna. Nyt on neljä rinnalta nyt siitä selvästi. Niklas Nyyval. Oi, nyt lähtee kyllä joku ja lähtee. Ai, ja se on raju kaatu, että menee kahteen. Jäätiin vähän alkiin. Niin, joka mies autoilu harrasteena. Janski, KT, Power, OE, Konkki, OE, Paupen osakeyhtiö, S-Turkki, kommandiittiyhtiö. Hyvä jemma on semmoinen rakastamista, pikkulikkojen naurattamista. Alkuvuoden lähdössään. Jonas Kankkanen. Ja kilpailijalle numero 40. Valkoinen lippu. Jonas Mäki siis kyseessä. Ja alarannalla alkoholista luittu. Ja yksi kappale kaatoja tulee siellä eli kyseessä. Lampinen menee kärkeen. Kolmospaikalla on Maijala Juuso. Ja kakkospaikalla löytyy 102 Joonas Rantanen. Se Harju ihan irti ja nyt lähtee, ja nyt lähtee 118 ja onneksi kerkes vähän jarruttella. Ja nyt on ahasta, nyt on tosi ahdasta. No niin, ja mitäs? Ja nyt lähtee sitten ja lähtee rajusti ja se on numero 66. Ja tässä lähdössä kolmospaikalle menee Roope Hoilanen. Ja kuka siellä on? Lautamäkikö veti ja se oli raju. Kato niin, tää nyt mentiin sitten. Ja sitten karkeloihin Talvitie mukaan ja Talvitiekö tulee takaisin. Ja sitten yksi kaataa auton eli leppä vapaata. Ja nyt lähtee numero 7 ja lähtee aika rajusti 2, 3, 4. Ja näin poikin. Ja näin liikkeelle lähdetään. Mäki jää vähän topparoikasti, samaten Matukka yli Kärkelä ja kärkeen menee vanha piha. No niin, nytkö lähtee sitten seuraavat. Tosta nyt on tullut semmoisen niin sanottuja raamalaineksia.